Aivan mahtavaa päivää kaikille. Sofin Arskat tänne. Ja nyt olisi viimeistä kenttää tästä Havok DLCstä, eli Kore. Ja todella hyvin meni tää vote. Kaikki viho tai nää niinku pelaa tästä lompysta äänesti tätä Korea. Että tää on varmaan ihan suosittu mappi tässä. Ja meikä pelaa tällä hetkellä nyt sitten tällä AE4-aseella. Että mulla tuli just mieleen, että se tuo ase taisi tulla tässä DLCssä mukana. Että meikä oli ostanut tuon season passin, niin se tuli jo siinä. Että mä en muistanut yhtään, että siksi varmaan kaikki käyttää sitä. Ja tuolta, nyt ollaan vähän noobimpia tuolla meikän vastustajapuolella ja toivottavasti saataisiin päästä spawnaamaan vielä tänne. Näin. Ja tää mappi näyttää kyllä aika nätiltä. En kyllä tiedä yhtään, mistä ne vois tulla. Että kierretään jostakin täältä näin ja toivotaan, että ei kuoltaisi heti. Just kun menin sanomaan, niin menin kuolemaan. Siis tää on kyllä todella, tää on todella niinku hieno mappi, mutta näyttää kyllä aika syövältä. Saatiin tapettua se siitä. Täällä näyttää olevan parikin äijää ainakin, tää kartasta äsken katoin. Nyt meillä on 2 tappoa. Täällä on pakko olla. Siitä saatiin. Mitä tuo tekee tuo vihollinen? Se ootti, että tuo murskaa tuo pallosen. Oliko tänne tuli näitä vähän retumpia ja huonompia vastuksia, niin saa vähän paremmat statsit. Ei tarvii näitä tryhardia vastaan koko ajan pelata. Tässä lompussa on kyllä vielä tryhardia, mutta ei niin paljon. Tää on tuo videomakeri tuosta maasta. Ei, me kuultiin just. Meillä on 7-2. 18-9 on menossa tää peli, että ihan hyvin. Onneksi täällä on enää näitä kovia tryhardeja tässä lobbyssä. Ja tää on siis viimeinen osa, ja jättäkää ihmisessä tähän vielä nämä tykkäykset, nimittäin olisi mukava saada hyvää palaute tähän vikaan kenttään, koska me on kumminkin panostanut näihin videoihin aika paljon, mulla on mennyt hirveen, niinku, ei mulla näissä rendatessa näissä videoissa kauan, mutta tässä upissa menee enemmän aikaa, niin jättäkää vielä hyvät palautteet tähän viimeiseen jaksoon, niin se todellakin tekisi meikän päivästä vähän paremman. Saatiin onneksi tuo. Meillä on 13-3. Tällä kertaa ihan niinku suht paremmat statsit, mitä näissä kahdessa viime mapissa. Ensimmäinen peli, missä me pelattiin, se oli se Sideshow. Niin siinä meni kaikista parhaiten. Me saatiin 19 streikki, mitä me katsoin silloin siitä Aftermatch-reportista. Niin se oli kyllä yllättävän hyvin. Mitä? Miten me ei saatu tuota tapettua? Siinä kuului jo se ääni, että mä olisin saanut tapettua, mutta ei, en saanutkaan sitä tappoa. Joku ehti morssilla napata, mutta sitä aikaisemmin. Tää, siis mie en saa ketään melkein tapettua tällä. Tää on ihan hirveesti markkia tää uusi ase. Että silloin kun mie ostin tän season passin, niin siis silloin eka peli, kun meikä veti täällä assella, niin meikä sai todella hyvät. Siis siitä olisi tullut jopa yksi gameplay, mutta mulla ei ollut silloin elkotoa päällä ja me yritin tallentaa tällä PS4 sisäisellä capturekardilla, niin mie en muistanut painastaa sitten sitä neljötä ja mulla jäi yhden päähän double DNA, että se on vähän valitettavaa, mutta kyllä me joku päivä varmaan tuu saamaan tällä asella jonkun gameplayn ees. Tää on oikeesti hirveen sekava tää mappi, mie en oikeesti tiedä minne mie menisin. Voisi pysyä tuossa keskimäpissä kaikista eniten, niin olisi varmaan ihan hyvä. Ei jumalauta. Mennään täältä. Pysytään tässä keskimäpissä nyt vähän enemmän, niin saataisiin näitä tappojakin. Koska nämä kaikki näyttää vähän rushaavan tänne. Näyttää tulevan selkään ihan just.
siellä. Saadaanko... Saatiin Jussia just. Onneksi mulla on tää heatskin valmiina tässä assessa. Hohoja. Sieltä sattui ikävästi sivulta tulemaan äijä. Tule, tule. Esille vaan, että Arttu sitä... No ei Arttu sitä ei sitten tapakka. Ainakin me saatiin voitto tästä matsista. Tai ainakin easy voitto. No, ihan niinku muutaman tapon päästä tuota voitto. 5 tappoa, niin meillä on voitto. Siitä 1. Siitä 2. Ja 1 tapon päästä loppu. Jos on mennyt ihan väärin nähnyt täällä, saataisko pikatappo? Yes, siitä saatiin taas retulaa aiemmilla. Jättäkää, missä tykkäsit tähän videon, kommentoikaa. Ja kommentoikaa, missä, mikä mappi on teidän mielestä parhain, mitä te olette kattonut näistä meikän 4 tuota, videosta. Niin kertokaa se ihmeessä kommenteissa. Ja kertokaa myös, ajatteko te itse ostaa tätä Havok DLC-mappia tai tätä map-pakettia. Ja meikäläinen oli FinArts, nähdään ensi videossa joskus tulevaisuudessa. Se olisi tällä kertaa morjens.